Aamua vielä kaikille, se olisi kohta päivää. Se olisi kohta päivää tulossa. Ihan just tulee kello 11 ja mä äkkiä kävin hakemassa tämmösen lahjoituspaketin äkkiä hain pois tosta postista tai hakemassa lokerikosta pois, niin lähdetään säkkiä kattoo. Kiitos lahjoittaneelle paketista, niin kävin sen äkkiä nappaamassa nopeasti pois. Kun ei yhtään tiedä mitä on paketissa, niin lähdetään nyt siikaamaan sitten mitä paketti tuo tullessaan. Mulla ei ole mitään hajua sitten. Joo, tuli eilen vaan viesti, että paketti on saapunut. Saaja pitää lukea videolla. Tässä on tämmönen lappukin. Niillä kaksi. Jos pelkoa ei kohtaa, niin sitä ei kohtaa koskaan. Siinä kuitenkin lopulta kohtasit pelkosi ja testasit jalkahierontaa laitetta. Et kuitenkaan testannut edes yhtä hierontaohjelmaa. Mä voin katsoa ne ohjelmat, miten se toimii. Mä en tiedä, miten ne ohjelmat toimii. Ohjelma kestää noin muutaman minuutin, sen jälkeen sammuu itsestään se. Sammutit ohjelman manuaalisesti, niin teikin, kun mä en tiedä sitä, mitä mä voin, sitä voidaan katsoa uudestaankin. Hieronta voi tuntua rajulta, jos et ole tottunut hierontaa. Mulla ei ole ollut jalkahierontaa koskaan. Tästä syystä sinun tulisi käyttää jalkahierontalaitetta säännöllisesti. Aloittelijana voit säätää laitteen tehoa pienemmälle. Sen nappulan on 3 eri luokitusta painiketta. Pienen hierontatehon on, kun tehon säätönappulaa on vihreä valo. Okei, kiitos siitä. Voisitko tehdä uuden jalkahieronta? Joo, mä katon sen kyllä. Mistä käyt läpi kokonaisen manuaalisen hierontaohjelman? Täytyy katsoa. Kerron aiemmin, kuinka kiittämätön olet, mutta nyt kun testasit hierontajalkalaitetta, päätin palkita sinut ruhtinaallisesti lahjoituspaketilla. Siinä on useita viihdyttäviä DVD-elokuvia. Olet aiemmin valittanut, kuinka lainaamasi elokuvat ei ole kulunut. DVD-elokuvat, kun aiemmin olet valittanut, kun lainaamasi elokuvat ei ole kuulunut takaisin. Ongelma johtuu siitä, että elokuvia lainaa ja ei enää muista, kenen elokuvia on. Siitäpä merkkasin jotain parhaita levyjä 22 tekstillä, paremmat tussilla, jotta ei epäilystä elokuvien omistajaa. Olet aiemmin valittanut, miten HDMI-kaapeli niijaa. Tästä syystä lahjoitinkin sinulle useita laadukkaita Click HDMI-kaapeleita. Kyseessä on erittäin laadukas kaapelimerkki ja yhden arvo on 29, on niin nyt ei siis pitäisi enää HDMI-kaapelit niijata ja riittää todennäköisesti loppuelämäsi. Kiitoksia! Lisäksi paketissa on erityisesti sinua varten valikoituja erinäisiä arjen askareita helpottavia tarvikkeita. Kiitos lahjoittaneille. Miksi et muuten enää piereskele videoilla? Katsomme videoitasi koko perheen voimia aina, koko perhe huutaa yhtä ääneen. Röpöttää hillitön nauru. Mitä nyt, Pieru ei ole enää kuulunut? Miksiköhän näin? Mikä muuten mielestäsi Breaking the Lord paras biisi? Minun mielestä on Jurassic Priest. Eikö muuten kuin lippu korkealla tanko liukkaana? Miksiköhän ei tätäkään sanota enää videolla? Kiitos kirjeestä ja lähdetään tutkimaan pakettia. Iso kiitos. Lähdetään tutkimaan sitten pakettia. Oho.
oho, tässä on lämpömittari, se voi laittaa tonne parvekkeen, se voi laittaa tonne ikkunaan, tonne parvekkeen puolelle, tämän lämpömittarin tonne ikkunaan, niin katsoo tästä ikkunasta, että mitä ulkona on, mitä näkyy parvekkeella. Okei. No, nää on nyt sitten tämmönen. Ja tähän on laitettu, tuohon päälle on laitettu 2/2 merkit tähän levyn päälle. No, ois sen ehkä voinut jollakin vaikka paperille. No, kiitos nyt tällaisesta, kiitos. Mä en tiedä tästä elokuvasta mitään. Sitten en tiedä tällaisestakaan elokuvasta mitään. Tää on nähty, tääkin on nähty. Onks tähänkin laitettu? On. Melkein kaikkiin on laitettu numerot 2/2 levyn päälle tussilla. En tiedä sitten, jos sen haluaisi laittaa kiertoon, niin haittaako se, että jos laittaa jotain elokuvia kiertoon, niin haittaako se, että niissä on numerot 2/2 levyn päällä? Niin haittaako se jotain muuta sitten, jos laittaa levyt kiertoon? Näin se menee, jos levy on muuten kunnossa. Kun täällä on jotain sellaisiakin elokuvia, mitkä ei ole... Katsotaan nyt, onko täällä mitään sellaista, mitkä ei niin hirveästi ole semmoisia, että niitä kattelisi jatkuvasti, että ne vaan pölyttyy hyllyssä. Mutta katsotaan nyt, mitä täällä sitten on. Ai robotti. Mikä? Pyöräpuikot. Jokut pyöräpuikot. Mikäs tää on sitten? Tarralaput. Kiitos näistä. Näistä kaapeleista. Ne on tarpeellisia, noi kaapelit. No niitä kaapeleita nyt on sitten. 4 kappaletta. Kuusi kappaletta. Kaksi, neljä. Tässä on 4 kappaletta. Piru kun lähtee käsistä niin saatanasti. Perkele. Lentää ja paskaks menee. Ei voi mitään. Kun ei pysy käsissä, näin se menee. Näitä on jo tässä kaksi, tässä on jo montako kappaletta, ihan uskomattomasti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tässä on 8 kappaletta. Varovasti, ettei heti hajoa saamari, kun ne lähtee käsistäni, niin että lähtee. Siinä on 8. Nyt on 10 kappaletta HDMI-kaapeleita. Sitten on joku tämmönen, hieno tommonen. Sitten on joku tämmönen. Sitten on tällaisia, näillä ei nyt niin hirveästi, ei näitä puhelimia tällaisia saa. Näillä ei oikein ole virkaa tällaisilla kenkätelineillä, mutta niin, noita nyt on. Sitten on tämmönen. Sitten jotkut tällaiset. Tommoset. Joku purkin avaaja juttu löytyy. Ja sitten on mikä? Joku pullonkorkki juttu. Ja sitten on taas tämmönen kenkä, vaaleanpunaiset kengät. Niille ei kauheasti oikein tee paljon mitään. Sitten on toinen tämmönen ulos laitettava juttu. Niitä on 2 kappaletta. Noi siinä.
Sitten täällä on Looney Tunes, Looney Tunes elokuva. Hot Rod elokuva. Joo. Onko näissä kaikissa? Tässä on varmaan kaikissa toi numero 22. Kaikissa on varmaan laitettu tommosella kestävällä tussilla tohon levyn kanteen 22. Varmaan kaikkiin on laitettu toi 22. Tupla morsian. Siinäkin on 22 tupla morsiamessa. Joo, kaikissa on. Kaikissa on. Joo. Mut ei se mitään. Tupla morsian. Sitten täällä on joku tämmönen. Sitten täällä on joku tämmönen. Joku tämmönen. Seuraava elokuva, no jotain romanttisia elokuvia, tässä ei ole kauhuja tullut vastaan vielä. Ensimmäistäkään kunnon kauhua ei ole tullut vastaan, vaan jotain romanttisia elokuvia. Ei ole tullut semmoista kylmän väristyksiä, että tulisi kauhu, että olisi mitään kauhuelokuvia. Tässäkin on ei ole mikään kauhuelokuva. Tämmönen. Tästä on mennyt kuoret vähän rikki. Tässäkin on tietty elokuva. Itseltä löytyy jo. Tämäkin löytyy itseltä jo. Ei nyt kahta kappaletta tarvitse. Siinä on ne. Siinä on tommonen elokuva. No Takenit multa löytyy. Romantiikkaa. Sitten on joku solo-elokuva, Star Wars, joku piirretty. Onks tääkin joku romantiikka-elokuva? Tässäkin jotain romantiikkaa. Rakkaudesta, unelmista ja kaloista. Rakkauselokuva. Alvin Kakkonen. Sekaisin suhteesta. Tääkin joku rakkaustarina-elokuva. Sitten on tämmönen rakkauselokuva Tom Hanksiltä. Ja sitten on taas joku rakkauselokuva. Nää kaikki on vähän niinku rakkauselokuvia. Ei oo tullut kauhuja vastaan niin, että Da Vincin koodi on ihan jees. Rakkauselokuva. Joku odottamaton ehdotus naimisiin, joku rakkauselokuva. Siinä on niinku näitä, siinä on elokuvia poikineen, rakkauselokuvia poikineen. Yksi Da Vincin koodi löytyy, vähän toimintaa löytyy yksi. Sitten on Charlie Sheen, joku toimintaelokuva ehkä, siinä oli yksi toimintaelokuva. Rakkauselokuva. Sydän ääniä, rakkauselokuva, perhosia vatsassa pyörimässä. Sitten on joku, onko tämä joku ruotsalaiselokuva? Ruottalaispätkä, joku ruotsalaiselokuva. Taas on rakkaustarinaa, että lähtee. Ja sitten on rakkauden resepti. Nämä on rakkauselokuvia kaikki, missä toimintaa ja kauhu on. Ei ollut semmoista niinku kauheita toimintaa. Nämä oli tämmöistä rakkauselokuvia, että näin, että sydän tykyttää ja perhosia pyörii vatsassa. Näin se menee. Semmosta. Ei ollut sitten sellaista niinku toimintaa ja pyssyt paukkuu ja mennään länkkärillä tai hevosilla ratsastetaan. Ei sellaista tullut, mutta tulipahan nyt jotain. No semmoista niinku romantiikan nälkäisille elokuvia. Romantiikkaa elokuvan nälkäisille on siinä tarjolla nyt aika lailla sellaista elokuvaa, jotka romantiikasta enemmän tykkää, mutta meikäläisellä menee jotenkin, toi romantiikka-elokuva menee jotenkuten, mutta se ei ole se vahva meikäläisen elokuvan katselukenre. Kauhu ja tämmöinen toiminta menee enemmän meikäläisellä, mutta toi rakkauselokuvatkin menee nyt jotenkuten, mutta se ei ole semmoinen ykkösvaihto, että mä rupeisin katselemaan mitään
mitään tota sydämen tykytyksiä tai perhosia pyörii vatsassa, niin tämmösiä jotain uusi mahdollisuus tai jotain tommosia niinku kaloja ja mitä se oli se yksi, mikä tuplamorsian tai jotain kaloja tai mikä hito tai rakkauden resepti tai mitä hiton rakkauden reseptiä kattoo. Niin en ihan lähtis ihan tosta noin, vaan lähtis nyt kattelemaan mitään rakkauden resepti elokuvaa. Näin se nyt menee. Mut kiitos nyt kuitenkin tämmöisestä paketista. Olihan tässä, no oli tässä nyt vielä tää. Oli tässä yksi toimintaelokuva. Ai robotti. Ja sekavia suhteitakin. Tai sitten rakkauden voi tai sitten rakkauden voitto. Niin tämmösiä rakkaustarinoita täällä vaan nyt pyörii meikäläisellä sitten jonkun verran, mutta sellaista. Ei tullut sitten, tuli sieltä niin jotain, mutta enemmäkseen meikäläinen olisi kaivannut vähän sitä kauhua tai kunnon toimintaa. Mutta ei tullut sitten mitään niin kuin vaikka Eaglen toiminta tai semmoista toiminta, elokuvaa ei nyt tullut. Mutta tämmösiä elokuvia tuli tällä kertaa ja kiitos näistä kaapeleista. Nämä on ihan tervetulleita nämä kaapelit kyllä. Mutta semmoset pärähti tänne tällä kertaa ja näillä mennään. Näillä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin kiitos lahjoittaneille rakkauselokuvista ja muista ja HDM kaapeleista varsinkin. Ne on tervetulleita. Näin se menee, mutta nyt pillit pussiin ja tämmöistä tällä kertaa. Ei muuta kuin kiitos lahjoittaneelle. 5/5. Minkälaisia elokuvia sinä katselet? Katsotko enemmän rakkauselokuvia vai toimintaa näihin kuviin ja tunnelmiin?